Tässä on mies ja hänen autonsa. He tulevat hyvin toimeen keskenään, he tuntevat toisensa ja tietävät, mitä toisiltaan vaativat. Mies on kauppaedustaja. Hän joutuu ajamaan paljon, kymmeniä tuhansia kilometrejä vuodessa, kaikenlaisissa olosuhteissa, kaikilla keleillä ja kaikenlaisilla teillä. Mies ei jää simkkaansa vain valtateillä, sillä hänen työnsä vie hänet vaikeiden ja vaativienkin etäisyyksien päässä oleville paikkakunnille. Mies on tyytyväinen simkkaansa, sillä se ei ole jättänyt häntä pulaa. He tekevät työtä yhdessä, mies ja miehen simkka. Mies on kauppaedustaja. Hän on tottunut laskemaan, mikä kannattaa ja mikä ei. Hän luottaa simkkaansa, sillä se ei syö hänen varojaan. Tässä he ajavat, mies ja hänen simkkansa, kymmeniä tuhansia kilometrejä vuodessa. Ja he pitävät siitä, mies ja miehen simkka. 65, simkka siis.